Erottamattoman tuttu, mutta samalla tuntematon. Die Stimme wird angespannt, die Rede unterbricht, dann kurz vor dem Anhalten des Bandes noch ein Satz, Malinen. Nyt näyttää tutulta, minä seuraan tuota selkeää A27 pieneen rumaan kirkkoon, missä oli käynnissä pianokonsertti. Menin sisään, kuulin sävelet, en nähnyt suoraselkäistä naista, hän oli kai kiertänyt jonnekin istumaan. Piano soitti punaiseen hameeseen ja jakkuun pukeutunut elegantti tummatukkainen nainen. Pysähdyin tarkastamaan tilaa, katselin tapahtuman brosyyriä, missä oli joka viikonpäivällä eri soittaja, mutta jokaisella soitettiin Frédéric Chopinin pianomusiikkia. Konsertti oli alkanut 7:00 kirkon nimelle Saint-Julien Le Pont. Ensin päätin odottaa ja väijyä uloskävijät, kun soitto loppui. Se oli ihmeellistä. Koko kirkko soi naisen koskettelusta varmasti. Ja kauniisti tyyneli loisti niin mustana ja kirkkaana, että sen heijastuksesta erotti eturivissä istuvien ilmeet. Se ei minulle riittänyt. Harpoin vasenta reunaa salin eteen suoraan pianistin luokse. Katsoin, ettei flyygelin takana ollut ketään. Sitten aloin tuijottaa yleisöä. Ihmiset kääntyivät vaikeasti penkeissään ja pianisti vilkuili minun suuntaani, mutta jatkoi vielä soittamaan. Nousin varpailleni ja perkasin yleisöä katseellani. Pianisti lopetti kesken juoksutuksen. Hän kääntyi minun suuntaani ja yleisö katsoi odottavasti. Intialainen mies lähti kävelemään keskikäytävää minua kohti. Nostin käteni hartioiden tasalle, sanoin, everybody just calm down. I'm looking for someone, it's important. Samanlainen liikettä salin toisella puolella, joku perkele livahti ulos. Lähdin juoksuun, kompastuin pianistin tuoliin niin, että flyygeli helähti, kaaduin eturiin päälle, nousin ylös, juoksin ulos. Ulkona näin hänet viivittelemässä kadun kulmassa, mistä juostin, seurasin häntä takaisin piano vastiin, ja tänne minä hänet kadonin. Täällä täytyy olla jokin salainen käytävä, mistä hän menee pakoon, tai sitten koko paikka on lavastettu, ja minä olen ainoa asiakas. Ja nyt paikallani istuu joku. Hain juoman, istuin viereiseen pöytään, paikka alkaa täyttyä, ilta tulee, puhuminen muuttuu.